moi! Me ollaan tosiaan piilosta talvialueella. Hetkinen! YKK4VQC. Sittemän. Pitäis olla 8 mun lisäksi. Emmi! Hei, sori, mä oon ihan sikapalin myös, sori. Ja joo, se joka voittaa tämän jutun, niin saa ilmaisen ratsastustunnin. Ja joo. Sanat on seuraavat. Mä lasken 10 minuuttiin. Ja te saatte mennä sillä aikaa piiloon koko tallialueelle. Kun mä oon valmis, niin silloin mä alan etsimään. Ja se kun on viimeisimmälle löytyy tällä erällä, niin sitten se voittaa. Ja voittaja tosiaan siis saa ilmaisen ratsastustunnin ja 50 euroa lahjakorttia hevoskauppaan. Paitsi jos ei halua sitä ratsastustuntia, varsinkin kun tässä on ohjaajakin mukana, niin silloin saa 100 euroa, koska yksi tunti maksaa. Tai niin kuin 100 euroa sinne liikekauppaan tai sinne. Sillä yksi tuntihan maksaa normaalistikin 50 euroa. Ja mä lasken ja tää kaikki tulee mun rahoista. Okei, no mut esittäydytäänköhän me? Juu, ja koko talli, tai ei nyt koko talli, mut kaikki mitä oli paikalla, niin halusi tulla tähän, joten ei oo ketään muita täällä taustalla. Okei, mutta nyt esittäydytään. Mutta mä oon Anni, ja mä ottaisin tosiaan siis 100 euroa, koska sinne juttuun, koska me tarvittaisiin vähän juttuja. Mieluummin ehkä, jos mä saisin, niin vaihtaisin sen käteiseen, sillä me tarvittais talli, niin jos on mahdollista, niin siellä kaupassa varmaan pystyy vaihtaa sen käteiseen ihan. Juu, kyllä pystyy, ja mä oon tosiaan siis Peppiina, ja mä lasken nää jutut, ja kaikki jutut menee ihan mun omista rahoista. Ja me tehdään pari roundia, me tehdään 3 roundia, koska mulla on vaan 300 euroa, niin. Ja Anni on yhden ratsastustunnin, kun varmaan nyt joku haluaa ratsastustunnin, niin yksi haavarmaan haluaa, niin se on vielä nyt yhden. Että ei mene mun kaikki rahat. Okei, mä oon Anna, ja mä haluaisin sponsoroida siihen talliin. Jos Anni ja minä, niin voitetaan molemmat, ainakin yhden roundin, niin se olisi ihan kiva, että sit saatais pikkuhiljaa sitä uutta tallia tänne. Mä oon Jenni, ja mä ottaisin ratsastustunnin, koska ja mun pitää ite maksaa mun ratsastustunnin, koska mä en saa mitään ratsastaa täällä. Ja mä en löydä mitään halvempaa paikkaa täällä Lahdessa, missä me nyt asutaankin, niin muut on jotain 100 euroa yksi tunti, niin tää on sen verran edullista, että 50 yksi tunti. Juu, no mä oon Lukas. Mä ottaisin varmaan sen ratsastustunnin, koska Langnen ratsastus on 70, että se on vähän kalliimpaa, koska ei ole mitään niin hyviä Langnen ratsastusopettajia. Että kyllä mä sen ottaisin. Mun ei pitää ite maksaa niitä. Joskus pitää, jos ei oo palkan sellaista juttua. Palkankorotusta tai jotain näitä. Niin. Tai iskällä niin. Joo, ja mä asutaan ihan äidillä ja iskällä on molemmilla omat talot. Niin siinä on vähän sekin puolena, että kyllä mä sen ratsastustunnin ottaisin. Juu, no sama juttu mulla tietenkin, koska joo, mäkin olen länkkäri, mulla ei ole vanhemmat kyllä eronnut, mutta mä ottaisin ratsastustunnin ja mä oon tosiaan Jenni. Mitä ihmettä mä puhun? Nelli. Mun nimen taisitte jo ehkä kuullakin, mutta mä oon Emmi ja mä ottaisin rahaa, koska mun ei tarvitse mitään maksaa niistä ratsastustunneista, kun Annin äiti. Juu, mä oon Mia, ja jos mietit tätä ihme juttua mun ympärillä, se on sadetakki. Älkää kysynnöllistä kuin minua, mutta mä oon sitä varma, että alkaa satamaan jossain kohtaa. Jos ei ala, niin mä vaan riisun tämän takin, mutta mä ottaisin ehdottomasti rahan, koska mä olen Annin tytär. 5 minuuttia miehemmin. Tuo senkin sadetakki.
laskemaan anyway, niin joo, mä menen tonne. Ullakko on aika hyvä paikka mennä piiloon, mutta siellä ei ole tällä hetkellä kyllä tavaroita. Niin mä menen vaikka ullakolle laskemaan, tai itse asiassa mä pelkään pimeätä. Mä menen tonne tallin ulkopuolelle. Moikka, aika, alkaa nyt. Ja mä kävelen siis sinne silmätkin, mulla on täällä kuvaaja avustamassa. Mä autan. Ai niin on, sitä pitää auttaa. Oho, se on kaatunut. Sori! Toi kamerakin on tuolla, niin kävelepä nytte. Sori, mä kaadun tuon ihan valtavan kiven. Eihän tässä ole mitään kiveä. Oh, se saisi olla sinä. Mulla on täydellinen idea, toi pesupaikka on remontissa. Niin mulla on toi hyvä idea siihen liittyen. Eli siis, onko tää härmää? Ai niin valot. Ups. No niin valot. Mikä valotkin päällä? Oi, avaudu joku. Oh my god, tän ovi on raollaan. Onneksi se nukkuu tai jotain. En mä tiedä mitä se tekee, varmaan piahroi. Vähän ehkä enemmän. Noin. Miten? Te? Sitä on karanneet hevoset. What? Mulla on vähän aikaa, mutta silti what? Okei, mulla on 2 minuuttia aikaa selittää. Tein ovi on jotenkin rikki. Mun tää kertoo Annille tästä oikeesti. Anna kerran se seuraavan runnilla. Mä nyt korjaan sen ja yritän jotenkin. Mut siis mä aion, tuolla on tämmönen jätti-ikkuna. Koe. Joo, niin. Siellä on entinen pesupaikka. Tai siis siihen tulee, siinä on just remontoimassa. Sitä supikkaa, niin mä hypin sitten aina sen kautta, jos se tulee talliin, tai jos se menee siellä, niin joo, mä pysyn tallissa, ja sitten mä hyppään, jos tulee talliin sinne. Ja mä oon sulta varma, että se toimii. Mun idea on aika simppeli. Tää on aika simppeli. Elikäs mä menen tonne ulkolle, just jos sanoo, että se ei varmaan aio etsiä sieltä, koska siellä ei ole mitään huonekaluja. Niin mä menen tonne ulkolle. Ja mä tietää, että mahunko mä sinne. Täällä ulkolla ei oo mitään valoa, joten täällä on ihan super pimeää. Niin. Nytten täällä köllöttelen. Täällä on paljon hensikapelin hämpiksiä. Mutta aikuinen ne pelkää hämpiksiä. Sky. Mä avaan ton ikkunan, niin mä saan jotain valoa tänne. Ei vitsi, se on toiset puolet tukossa. Oh my god! Mä oon ihan mielessä. Mä yritän etsiä, onko täällä jotain valokatkaisinta. Mä en löydä valokatkaisinta. Mä löysin, mutta ei mitään maailman paras valo. Mun idea on simppeli. Mä menen mun karsinaan vaan. Niin, kaikki ensin hoituu. En siinä ole mitään kummaa. Mia on täällä, mulla vitsi. Kenen korsinaan mä meen? Mä meen joku tuolla syrjään. Hei, mä meen kiinni korsinaan. Kiinni, älä piehtarui! Mulla ei ollut siis aluksi aavistus hiustakaan, minne mä meen, mutta nyt mulla on. Ponit on mulle rakkaita tuttavia. Tätäkin mä meen ponipihattoon. Minne muualle mä menisin? Ihana. Liitti, piitti, liitti. Auts, toi sattu. Hei, älä siinä vaan piahtaroi. Nosta mut ylös. No mutta joo. No Star on kiltti. Sillä mä oon mennyt miljoonia kertoja, koska Star on niin ihana. Au. Oh my god. Mini, se on mun pituinen settis. Joo, piahtoroissa rauhassa. Liitti ei saa piahtoroida, sä voit. Oh my god, et se tulee, se on laskenut. Siis et siellä on kohta jo laskenut, se on matkalla. Niin mulla on tosi kiire, minne mä meen. Mä menin kahvioon. Mä oon nyt kahviossa, täällä suljettu itse asiassa tällä hetkellä. Niin mä oon täällä, nyt on piilossa. Tää on täällä jaloilla, niin tää lasketaan. Mä oon täällä pyörällä. Niin. Onks täällä
selkeän hevonen, mutta ihan sama. Mun kuona ei uskalla mennä sinne. Sandra, kadaa! Lennetään sinne! Hui! Au! Toi sattuu! Oh my god, et se on tossa. Mä en tiedä minne meen. Mä tarvitsin sen oikeassa sen ratsastuksen. Niin... Tää aika itkeä. No mä meen... Eikö mun tämmönen? Pidä mennä. Lantalaan! Joo, mä en ole nyt sellaiselle. Mä meen ulkalle. Eiku... Onni meni sinne pakakkaan. Jos mä menin pieni kuin se Kiia, ihminen meni sen ämpäriin. Mä meen ämpäriin. Ämpäri ykkönen on liian pieni. Entä sit kakkonen? Mä sanoin ämpäri ykköstä ämpäri kakkoseksi, mutta ihan sama. Mut ämpäri kakkonen... No, tää on mun käsi jäi. Se hei maide. Tämäkin on todettu meidän pieneksi. Tää on tosi hyvä. Täällä mä sitä oottelen. Mun pitää vaan viertää nytkin. Mitähän mä pääsen pois täältä? Hei. Nyt sanoin, että täällä tullaan äsken. Mutta mä olisin paremmin piilopaikan kuin ämpäri. Mä menen tänne rakkoon. Täällä on ihan täydellä mun pikku rako. Tää on just mun kokoa oikeasti. Mikä sattuu? Okei, kuvaaja. Nyt on tarkkana. Mä oottelin, että mä voisin mennä talliin. Mitä toi yrittää? Toi jää kiinni, jos se töllöttää tossa. Okei. Okei, nyt on mun aika. Ouch! No, mikä tää loppu on? No, luetan se tässä. Luetan se jo ihan pitkä. Ahaa, tänne olisi varmaan pitää mennä Annille. Tää on ilmoittautumisloppu. Otetaan sun kanssa. Mä löydän Anni jossain kohtaa. Pitää katsoa kaikki karsinat. En usko, että kukaan on mennyt karsinaan niin tyhmänä. Voi ei. Hetkinen, mä matkin Mia. Niin kun se katsoo tänne. Moi Mia. Hei, mitä sä teet täällä? Jätikö sä vahingossa kiinni portin auki? Mitä te siellä teette? Hei, jätikö sä kiinni portin auki? Hei, hei. Jät oikeesti. Mitä ääntä toi on? Jäippä kiinni. Arvatkaanko paljasti äänenne? Jaa, mä sain Terrakotalta vähän vihjeitä. Tai enemmänkin mä sain kyllä Leidiltä ne vihjeet. Mä luotan sun. Mun Emmi. Niin sä jättää sen, niin kuin ne muut itse saada. Kuoi vähän tänne päin. Mä oon sitä hyppäsin. Tuolla. Niin mä esitän, mä en nähnyt tätä. Ei täällä ketään oo. Jes, se ei nähnyt mua. Sitä menen tätä kautta. Hetkinen! Sampa, pois sieltä. Mä löysin sut jo. Ihan kokka. Mä olisin ajatellut, että tää on ihan best piilo, kun mä just josta mahuinkin tänne. Oh. Ensi kierroksella mun ämpärissä. Mulla mä en hinnata, koska aurinko on laskemaan. Joten mä varmaan huotan lopuksi huomenna. Eikö se taas mennä pillään? Mutta... Anyway, mitä on liikka? Siitä yhden itse läpi. Sitä on ikkuna. Niin mä nyt säikeltän sen. Kattokaa se reaktio, kun vai kuvasta. Me kuvaamme sitä kuvaa. Emi, sä oot pärjännyt niin hyvin, että mun mielestä mun tää vähän kautta kuota sun ihan piiloon. Nyt kuvaat sun. Niin, kiitos paljon, että mä oon pärjännyt niin hyvin. Kiitos, mä ihana star. Ui. Kaha. Mitäs hevonen syö kameraa? Ja mä oon niin iloinen siitä, että mä oon pärjännyt niin hyvin ja sieki. Ei mä olin toka. Itse asiassa sä oot neljäs. Mä en tiedä miksi näytit sieltä riitelmään. Mä en ole yhtään varma miksi mä oon niin varma, että Rokadon karsinassa on joku. Koska joku uhkarukkeet tietenkin haluu mennä sinne. Ja just nyt mä miettii, just Rokadon karsinassa on joku. Niistä on vielä neljä jäljellä. Ja sitten on.
mutta mä käyn tän jälkeen kahviossa, koska mä leikkaan, että siellä on aika hyvä paikka. Ja hei! Anna, tuuppa tänne! Oh my god, Nelli, mä löysin sut tänne. Okei, kaikki on kyllä löydetty. Jotain. Sun lisäksi pitäisi olla 9. Joten y, ka, ko, ne, vi, ku, se. 7. Ha? Tai sit se oli silleen, että 8 ja 9 on yhteensä. Niin. Kai. Mut Anni puuttuu. Oota. Tarkistan. Joo, se on silleen, että mun lisäksi, mä sanoin siinä, että mun lisäksi pitäisi olla 7. Ja. Joo, 7. Ja sitten mä laskettuna 8. 8 mun lisäksi pitäisi olla. Niin tota, joo, niin se olikin. Kyllä, hep. Joo, eli Anni puuttuu. Anni, tuu pois piilosta, sut on löydetty. Mitä varmaan mene kuuluttamaan? Näin kuuluttamaan. Huomio, huomio. Anni, pois piilosta. Sinä olet viimeinen. Tule heti paikallaan tänne. Ja jos et kuule tätä, niin olet varmaan ulkoa. Mutta kerro sitten, missä olit, koska sinä olet tosiaan siis viimeinen. Tai itse asiassa ei varmaan kuvaa pitää jättää. Mä olen löytänyt jo. Niin. Nyt toivotaan, että se tulee. Oh my god! Mä oon voittaja! Jee, tää oli lisää rahaa! Joo, no mutta kiva. Tässä videossa meni nyt sen verran kauan tässä yhdessä roundissa, niin me ei pelata toista roundia. Mutta kiitos kun katsoitte, tilatkaa kanavaa, tykätkää videoista. Moikka! Ja viistetään tilaa mun unelma. Muistakaa vähän se.